Kriisialueilla ja erityistilanteissa tarvitaan ratkaisu, joka toimii siellä, missä infrastruktuuri on romahtanut. Vilke M1 Cruiser voidaan ottaa käyttöön minuuteissa. Automaattisyöttö tekee työstä kevyttä. Jokainen klapi tuo lämpöä, turvaa ja selviytymistä. Silloin, kun sillä on eniten merkitystä. Kun muut koneet pysähtyvät, Vilke M1 Cruiser jatkaa. Se tekee käyttökelpoiseksi senkin, mikä muutoin jäisi hylätyksi. Vilke M1 Cruiser ei ole vain puunpilkkomakone. Se tuottaa energiaa, voimaa ja jatkuvuutta kriisialueiden todellisiin tarpeisiin. V2-bensiinimoottori tarjoaa 24 hevosvoimaa. Tehoa riittää. Kulutus pysyy alhaisena. Tuloksena on maksimaalinen tuottavuus vaikeissakin oloissa. Vilke M1 Cruiser on osa M-linjaa. Koneita, jotka on suunniteltu jatkuvuuteen ja vaativimpiin olosuhteisiin. Tämä on enemmän kuin klapikone. Tämä on ratkaisu kriisialueille.